No niin, tarkastellaan tässä ensimmäisessä videossa vähän tämän TI Nspire-ohjelman tämmöisiä ihan perusteita, tätä käyttöliittymää, että mitä sieltä löytyy. Nyt mulla on tässä tämä ohjelma käynnistettynä, näyttää tällaiselta. Tämä on Teacher Software, eli opettajan versio, ja opiskelijoilla on sitten Student Software, mutta se on oikeastaan ulkoisesti ihan saman näköinen. Että kaikki nämä, nyt mitä mä tässä näytän, ne löytyy ihan samalla tavalla siitä opiskelijan versiosta. Nyt tässä tämä ohjelma on käynnistetty ja tämä on avannut meille jo valmiiksi yhden asiakirjan. Täältä näkyy, että mulla on tämä asiakirja 1 tässä auki. Ja nyt tätä asiakirjaa tarkastella oikeastaan kahdella eri tavalla. Tässä näkyy nyt niin sanottu kämmenlaite, sivukoko. Tämä matkii nyt sitä vanhaa laskimen näyttöä, eli tämä muistuttaa nyt sitä kämmenlaite tarkoittaa suomeksi sanottuna sitä fyysistä laskinlaitetta. Tämä vähän näyttää siltä. Ja nyt kun tekee tietokoneella, niin kannattaa käyttää semmoista toista näyttöä, ja sen voi vaihtaa nyt täältä, kun menee tänne tarkastele valikkoon. Täällä on tämmöinen kuin asiakirja esikatselu. Sitä voi katsoa kahdella eri tavalla. Tämä kämmenlaite, joka meillä nyt on valittuna, se näyttää tollaiselta, mutta sitten kun otetaan tämän tietokonenäytön, tai tässä sanotaan tietokone sivukoko, niin se näyttää, kun mä klikkaan niin se nyt suurentaa tämän ikkunan meille. Tämän asiakirjaikkunan se näyttää nyt tollaiselta ja kannattaa käyttää tätä. Tätä voi täältä aina vaihtaa, jos haluaa jostakin syystä käyttää sitä kämmenlaitesivukkoa, niin sitten vaan klikkaa tosta. Ja taas, jos haluaa vaihtaa, niin tietokone. Voi myöskin opetella tietysti tuommoiset näppäinyhdistelmät, mutta ehkä niitä nyt ei tarvitse, kun tämä tietokonesivukko on ihan hyvä oikeastaan kaikkeen. Näin. Sitten tässä, mitä muuta näkyy, niin täällä on tämmöinen 2 välilehteä asiakirjat sisältö. Sisältö näyttää tällaisella. Tässä nyt oikeastaan voidaan tarkastella vain sitä tietokoneen, mitä siellä tietokoneella on. Ehkä ei nyt just tarvita sitä, kannattaa ottaa tuo asiakirja. Ja se näyttää silloin tällaiselta. Tässä näkyy nyt se asiakirjaikkuna. Nyt meillä on vain 1 sivu siinä asiakirjassa. Ja sitten, sitten tämä tietysti toinen semmoinen tärkeä, että nyt kun tämä loi sen asiakirjan meille jo aluksi, nyt jos mä suljen tämän tuosta rastista, niin nyt mulla ei ole yhtään asiakirjaa auki tässä näin. Mulla on tämä ohjelma kyllä käynnissä, mutta ei ole asiakirjaa auki, niin silloinhan mä aloittaisin täältä uuden asiakirjan, missä tämän tiedostovalikkoon, ja ottaisin täältä uusi TI Nspire asiakirja, ja täällä on nyt nämä 2 vaihtoehtoa oikeastaan, tämä kämmenlaite-sivukoko ja tietokonesivukoko. Ja nyt mä otan suosilla tuon tietokonesivukon, silloin se antaa mulle sen tämän näköisenä. Nyt se avasi mulle taas, mulla on nyt asiakirja tässä auki, se on nimennyt sen valmistumisen asiakirja 2, mutta samalla lailla voisin täältä edelleenkin vaihtaa sen kämmenlaitesivukon. Ja sitten tärkeää on tämä vasemmalla näkyvä asiakirjojen työkalulaatikko. Täältä löytyy tässä on erilaisia kuvakkeita. Tuo työkalukuvake, se ei tällä hetkellä vielä anna meille mitään, koska meillä ei ole mitään sovellusta valittuna tuossa asiakirjassa. Sitten on tämä seuraava. Tästä voi selata sitten näitä asiakirjan sivuja. Mä voisin lisätä tähän asiakirjaan uuden sivun. Eipä tehdä sitä nyt vielä. Sitten tuo laskimen kuvakkeen näköinen, niin se antaa meille tämän näköisen. Ja tämä näyttää nyt siltä samalta kuin se nyt on se TI:n fyysinen laskinlaite, mitä ollaan nyt aikaisemmin käytetty, ja tätä voi käyttää, tällä voi aivan hyvin laskea, voidaan katsoa miten se tällä tapahtuu. Mutta sitten ehkä tässä nyt tietokonetta käyttäessä on helpompi vielä, kun ottaa ne toiminnot, ne samat, täältä saa esimerkiksi potenssiin korotukset ja kaikki, mitä nyt normaalisti laskimella saa, niin tässä on tämä tämmöinen kirjankuva, ja täältä saa erilaisia toimintoja, täällä on matematiikkamallit, symbolit, tällaisia näin, katalogi, esimerkiksi tätä katalogista löytyy kaikki komennot, mitä tuolla voi nyt tehdä tuolla ohjelmalla, mutta ei me nyt alkuun tarvita symboleista löytyy erilaisia merkkejä, mitä voidaan tarvita matematiikkamalleista. Ehkä tässä lähinnä kun kirjoittaa tällä nyt, niin tämä matematiikkamallit ikkuna ja sitten tämä symbolit ikkuna, mistä joutuu hakemaan. Mä pidän tämän matematiikkamallit nyt tässä auki. Ja tällä saadaan nämä perustoiminnot, vaikka murtoluvun syöttäminen tuonne tai potenssiin korottaminen saadaan tästä tehtyä näillä systeemeillä kätevästi. No nyt tämä tyhjä asiakirja, kun on tämä asiakirja auki, niin tässä on nyt 1 sivu, mutta tässä ei ole, tähän sivuun ei ole vielä ladattu mitään sovellusta. Täytyy se ensin ottaa se sovellus täältä käyttöön. Ja sen sovelluksen saa oikeastaan monellakin eri tavalla. Esimerkiksi tästä lisäpainikkeesta voi valita, kun mä klikkaan tuolla lisäpainiketta, niin täältä mä näen erilaisia sovelluksia. Täällä on
laskin, kuvaajat, geometria ja niin edelleen. Listat, taulukot, datatilastot. Laskin sovellus on se kaikista tavallisin, millä tehdään ne perusjutut. Kuvaajat sovelluksella voidaan piirtää funktion kuva ja geometrialla sovelluksella sitten piirtää esimerkiksi geometrisia kuvioita ja niin poispäin. Katsotaan niitä myöhemmin. Ja näillä listat, taulukot voidaan tehdä esimerkiksi taulukkolaskentaa ja datatilastot sitten tilastollisia laskuja. Ja muistiinpanot sovellus on sitten semmoinen vähän kehittyneempi, katsotaan sitäkin vähän ajan päästä tai olla noissa myöhemmissä videoissa. Jos ei sitä tee tosta sitä, niin esimerkiksi nyt kun klikkaa hiiren oikean tässä, niin saa samalla tavalla hiiren oikean, mä painoin hiiren oikean painiketta, mä saan tämmöisen valikon. Tästä voi myöskin lisätä nämä sovellukset. Lisää laskin, lisää kuvaajat sovellus ja niin poispäin. Otetaan se nyt tuosta valikosta, lisää laskin. Mä otan nyt tämän laskin sovelluksen, sillä se on se kaikista tavallisin. Nyt klikkaan laskin sovellusta. Nyt mä voin ruveta kirjoittamaan tähän asiakirjaikkunaan jotain laskuja, joita mä haluan laskea. Ja nyt, jos mä haluan vaikka laskea murtolukulaskuja, niin sitten mä otan täältä, nyt kun mulla on tää matematiikkamallit täällä auki, niin mä otan tästä kaksoisklikkaa. Tota pitää nimenomaan kaksoisklikata. Noin, että mä saan tänne nyt syötettyä murtoluvun. Eli tässä näkyy nyt, tuossa on nyt kun laatikot osoittajalle ja nimittäin. Laitetaan siihen nyt vaikka, että 6/11 osaa. Ja lasketaan tässä nyt vaikka tämmönen murtolukujen summa. Nuolinäppäimellä, jos ottaa nyt nuolinäppäimen oikeallisesti tietokoneen näppäimessä, se menee tohon se kursori ja tohon voi kirjoittaa plussan. Tai sitten täällä, näitä voi tietysti siirrä tätä kursoria hiirellä klikkaamalla osoittajan nimittäjä tai tohon jakoviivan oikealle puolelle. Mä kirjoitan siihen plusmerkin, eli mä lasken 2 murtoluvun summa. Ja nyt mä klikkaan uudelleen murtoluku, tai kaksoisklikkaan nimenomaan sitä murtolukupainiketta. Kirjoitan siihen jonkun toisen murtoluvun, vaikka 3/5. Ja nyt jos mä lasken tommosen 6/11 osaa plus 3/5, haluan laskea sen, nyt ei mun tarvitse mitään muuta tehdä kuin painaa Enter painiketta täältä tietokoneen näppäimistä, niin se laskee meille ton lasku. Ja siinä näkyy tulos. Tulos näkyy täällä oikealla 63/55. Ja tuo on nyt se supistettu, sievennetty tulos. Sitten jos haluaisin laskea jotain muuta, niin menen tuohon seuraavalle riville. Vien kursorin sinne, esimerkiksi klikkaamalla tuosta kursoria. Ja nyt tuohon voitaisiin laskea joku toinen lasku. Että lasketaan vaikka nyt siihen, että otetaan vaikka joku potenssiin korotus. Lasketaan vaikka mitä on 3 potenssiin 4. Kannattaa tehdä niin, että kirjoittaa silloin kantaluvun tuohon ensin 3 ja sitten klikkaa tätä. Tällä saadaan potenssiin korotus tehtyä. Tai kaksoisklikkaa taas kerran. Eli kaksoisklikkaus, ja se antaa tonne oikeaan yläkulmaan nyt laatikon, johon voi sen eksponentin kirjoittaa. Mä kirjoitan nyt 4 ja nyt mä vaan painan enteriä, niin se laskee mitä on 3 potenssiin 4. Edelleen, jos haluaisi laskea vaikka neliöjuuria, otetaan tuosta neliöjuuritoiminto, kaksoisklikataan kirjoitetaan sinne nyt vaikka, että 16 neliöjuuri mä haluan laskea, no se on 4, se tarkka arvo. Jos mä otan edelleen neliöjuuren, otetaanpas uudestaan tuo sama, kaksoisklikataan neliöjuurta, laitaanpa sinne vaikka nyt luvun 24 juuri. Tämähän ei ole mikään kokonaisluku. Nyt jos mä painan enteriä, se antaa mulle sen tarkan arvon, se sieventää sen tommosen muotoon 2 × 4/5. No, tääkin opitaan myöhemmin laskemaan, että miten se nyt tuli tommonen. Mutta jos mä haluan ton desimaalina, ton likiarvon, ton 24 likiarvon, niin likiarvon saa sillä tavalla, että ei painakaan pelkkää enteriä, vaan painaa control-näppäimen alas ja samalla sitten enterin. Saa aina sen laskusta likiarvon. Ja nyt semmonen mukava kikka vielä, että jos haluaa ton saman, jos mä haluan vaikka ton 4/20 uudelleen laskea ton 4/20 likiarvon tuohon. Nyt voi tehdä monella tavalla. Eli jos kursori on tossa, niin nyt kun painaa nuolta ylöspäin, nuoli ylöspäin painiketta siellä laskimessa menee tonne, niin se menee tuohon seuraavaan, ja sitten mä painan vielä toisen kerran nuoli ylöspäin, se menee tohon. Ja nyt jos mä painan enteriä, niin mä saan uudelleen ton 4/20 tohon käsittelyyn. Ja nyt kun mä otan likiarvon, niin mä painan control-näppäimen alas siellä näppäimistöltä. Eli se C, missä lukee CTRL, löytyy yleensä näppäimistöltä vasemmasta alakulmasta tai sitten siitä alareunasta sieltä
välilöintinäppäimistön oikealta puolelta jostakin. Mutta CTRL-näppäin alas, eli Control-näppäin alas, ja sitten mä pidän nyt Control-näppäimen alas alhaalla koko ajan ja painan Enter-näppäintä. Ja nyt se antaakin mulle tommosen likiarvon, eli tuohon desimaalilukun, eli 4,47 ja niin edespäin. Toihan on nyt vaan likiarvo, siinä näkyy nyt 5 desimaalin tarkkuudella tuo tulos. Mutta tässä nyt muutamia esimerkkejä näistä laskuista. Lopetetaan tämä eka video tähän.